Hyvää päivää! Nyt pelataan SMG 64. Ekaa kertaa pelaan ja haluan taltioida maagiset hetket. Hei Mario! No, ryhdytään kai saman tien asiaan. Ei minulla sillä mitään kakkua ole. Juustokakusta kyllä tykkään. Ja piiras maistuu myös. Tämä kamerakala tässä vaan pyörii, en voi ohjata lainkaan. Siis pyörii ja pyörii. Juu. Jahuu. Mitä? Priu priu priu. Super Mario Galaxissa putkesta kuuluu priu priu priu. Vai kuuluuko sitä priu priu? Tunneliissa tullessa kuuluu priu priu siellä. Miksi ne ovat sen poistaneet? Aha, mitäs tässä? A, B. A, B, no. Jahas. Ahaa. A, B:stä Mario siis hyökkää. Komia on muuten linna. Tohtikohan sinne sisään asti? Mitä nyt? Kamerakala, mene pois siitä. Jumitat seikkailuni, ole hiljaa. Niin, pysykin poissa. Jo nyt on. Olipa kumma ääni. Kumma nauru. Vai itkuko se oli? Ei kun, juu. Teknisiä ongelmia. Oho. Täälläpä on paljon ovia. Aloitamme selvästi siitä, missä lukee 1. En tätä Amerikan kieltä oikein hallitse, niin en kyllä ymmärrä nyt yhtään, mutta kokeilemme sitten muita ovia. No niin, nyt lähtee liikkeelle. Aha. No, entäs tämä sitten? 3. No johon minulla tuolla mittarissa lukee, että 4. Nyt en kyllä aivan ymmärrä. Tänne pääsee. Mitäs täällä nyt sitten pitäisi olla? Ei kun YouTubesta minä olen tämän nähnyt, juu. Mites tämä nyt? Ahaa, no niin. Tämä kohta selvä. Hei! Hei, bommi bommi! Se halusikin vai puhuskella, juu. Oho. Aika tilaa tämä maailma, pienemmäksi kuvittelin. Kamalasti kaikkea krääsää. Mitä ihmettä? Mitä? Enkö minä nyt osu siihen? Jo nyt on. Tulen toisten vissiin takaisin. Osaa olla kumma kyllä. No, juu.
Oho. Se oli tyylikästä. Ai. Noin. Nyt sujuu hyvin. Oho, hui kamalan käänne. Oh! Sillä ei ollutkaan asiaa. Mistä tuonkin olisi voinut tietää? Aivan kamalaa. Aha. Paljon erilaisia vihulaisia täällä. Au. Olipa epäreilu temppu. Oho. Nyt kyllä osui siihen. Epäilenpä, että sitä ei voi tuhota. Puut ovat kauniina kyllä. Ja tuo kivihöskäkään hassuman näköinen. Hei! Nyt pöllö kyllä ruttuilit väärällä henkilöllä. Niin. Tässä vaiheessa itse asiassa... Jahas, umpikuja. Mitä tuo pöllö tuolla tekee? Katsokaa nyt. Hassu. Ai ai. No mutta tässä vaiheessa voisi vaikka hakea tuota Freewayn juomaa. Kyllä, uskonpa, että haen hieman juomaa. Juu, näin teen. Hetkinen vain. No niin, olen palannut juoman kanssa. Kolaa! Suosittelen kaikille lämpimästi. Tai kylmänä tietenkin siis. No niin, olen valmis. Se pöllö katosi jonnekin tuosta mäestä. Mitä? Mäkikin Kivi on tässä nyt. Minä en kyllä juo enää yhtä. Kyltti. Oh! Taas näitä sinisiä. Ei, minä en tykkää sinisistä. Siniset saavat mennä muualle. Näillä ei ole kasvoja. Minä en luota mihinkään minulla ole kasvoja. Näillä sinisilläkään kasvoja ole. Uskon vakaasti, että nuo satuttavat minua, ei mitä tahansa. Vai pitäisikö sitä koettaa kuitenkin? Oi, hui kamala. Vaaralliselta touhulta näyttää tämä. Nyt kokeilen kumminkin. Juu, ei. Vaarallista on. Pysyttelen poissa noiden tieltä. Ihan suosiolla. Luola. Voiko sinne peräti mennäkin? Ei kyllä nyt tapahdu yhtään mitään. Mitä kummaa? Kyllä se ei voinut mennä. Ei päässyt luolaan. Mitä ihmettä? No aivan sama. Oho! Jopas nyt kumma. Tällä vuorta on kiva mennä ylös. Nyt olen huipulla. Oho! Voi kamala. Ei! No, taivas on mukavan sininen. Joskus tosin pilvet ovat hyvä asia. Vaikka on siellä kyllä niitäkin. Ha! Hullunkurinen Turilas! Mahtava hymy hänellä. Aha, sumoksi laittaa hän. No, tapel... Mitä? Minä osuin sinua suoraan naamaan. Jopas nyt jotakin. Nyt osuin kyllä taas. Tämä huijaa tämä peli. Osaa olla värikästä. Nyt kyllä on jokin pahasti pielessä. Ei nyt kyllä näytä hyvältä. Opas nyt jotakin. Jopas nyt. Tämä tie on mukavan leveä. Siltä ei ainakaan putoa pois. Juu. Mitä nyt tapahtuu? En voi ohi... Mitä? Ai jaa. Jaahas, nyt siis hajosin. No ei se mitään, harjoittelen toisten lisää. Ehkä jo ensi kuussa onnistuu jopa voittaminen. No, mutta... Siinä kaikki vissiin tältä erää, kiitos. Kaspershy.